Seksistä ja rakkaudesta. Seksiaddikteilla se on mennyt sekaisin. Niillä ei ole tekemistä toistensa kanssa. Ainakaan siinä mielessä, miten me ymmärretään. Seksi voi olla rakkauden tuote. Mutta seksi ei ole sama asia kuin rakkaus. Koska niin kauan kuin me ajatellaan niin ilman seksiä on vaikea olla. Koska tunteet ei ole rakkautta. Ja ne oikeastaan pätee ihan mihin tahansa muuhun asiaan. Se on yksi asia, jota mä en ymmärtänyt ja mä en usko, että moni muukaan välttämättä vielä tänä päivänä. Esimerkiksi sydänsuru ihmisestä, joka ei myönnä virheitään, valehtelee, ei ole luotettava. Eihän siinä ole mitään järkeä tuntea tavallaan niin vetovoimaa semmoiseen ihmiseen. Puhutaan tälleen seurustelusuhteesta. Jos se olisi kaveri, niin se olisi heittänyt sen menemään ajat sitten. Mutta seksiaddikti sekoittaa sen halun seksiin, sen halun rakastaa kanssa. Niin sanotusti vierotusoireet siitä, että te ette ole vaikka harrastanut seksiä pitkään aikaan tai sit vaan siitä, että ette ole kattonut pornoa pitkään aikaa. Niin sekoitat ne sydänsurun kanssa. Sitten jos se on pornosta kyse, niin sä keksit sille jonkun syyn, että miksi sä voit katsoa sitä. No, se on normaali osa. On tutkimukset, jotka sanoo, että jos ei laukea tietyn väliajoin, niin kivessyövän riski kasvaa. No, se on normaali osa seksuaalisuutta. Me kaikki ollaan seksuaalisia. On olemassa. Mut se syy ihan hyvin voi olla se. Mulla ei ole tyttöystävää, mulla ei ole mitään panojuttuja. Mut se sama riippuvuus siihen seksiin, jonka se, että sä oot linkittänyt sen seksin siihen rakkauteen, niin on siellä taustalla edelleenkin. Sä luulet se, että sä hankkisit tyttöystävän vaikka, että se ratkaisee se. Ei se ratkaise mitään. Sun riippuvuuden kohde vaan vaihtaa paikkaansa. Jos myöhemmin siinä suhteessa seksiä käytetään kontrolloimaan sua, tai sä käytät se kontrolloidaksesi muita. Suhde alkaa heti seksuaalisesti. että siitä seksistä tulee tapa, millä asiat käsitellään emotionaalisesti. Tulee riippuvainen suhde. Ja se ei ole mitään kivaa, jos sä saat hyvän panon, jos sä joudut kerjätä sitä. Sä joudut odotella jotain vastauksia. Sä et ole varma siitä, mitä toinen ajattelee. Siinä on mitään hauskaa. Se riippuvainen suhde voi olla yksipuolinen, jolloin se toinen ei ymmärrä, että mihin se toinen käyttää sitä seksiä. Eli tunteiden käsittelyyn, asioiden turruttamiseen, anteeksiantoon, yömäs. Mutta pahimmillaan se on molemminpuoleinen. Semmoisessa suhteessa ei voi sanoa, miltä tuntuu, miltä joku asia vaikuttaa, ilman seurauksia seksuaalisessa mielessä, jotka addiktille tosi vakavia, koska se rakkaus ja se meidän identiteetti on niinku kierrottu sen seksin ympärille. Jos emme saada sellaista hyväksyntää, niin me ei muuta hyväksyntää osatakaan ymmärtää. Ja tää ei päde pelkkiin addikteihin, seksiaddikteihin. Tää pätee myöskin muuhun. Seksuaalinen hyväksyntä, totta kai se on meidän normaali tarve, lisääntyminen on tärkeä, mutta maailma on yliseksuaalisoitunut. Populaarikulttuurikin puhuu semmoisista asioista kuin taistelija, soturimiehet, naiset pystyy sulattamaan kovimmankin taistelijan sydämen
ja prinsessat, jotka menee johonkin prinsessojen tornien alle jotain laulamaan ja kukkia ja yhdistettynä siihen uskomukseen seksi on yhtä kuin rakkaus addiktin päässä luo niin vahvan riippuvuuden, että siitä on todella vaikea päästä irti. Ja niin kuin sanotaan, niin se mistä sä oot valmis luopumaan, sen sä saat. Ja se mistä sä obsessioidut, sen sä tuut menettämään. Ja tää yhdistettynä noihin uskomuksiin tekee addiktin elämästä todella kivuliasta. Koska sun riippuvuuden takia sä menetät jatkuvasti sitä, mikä eniten sun identiteettiä määrittää.